Всем привет! Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, потому что с вами Fireball. Hei, olen sininen. А я... Итак, сегодня мы опять играем в Гроссхоппер. Так-то. И мы должны красить если бежим отсюда, бежим! Jaha, ootko? Joku tappoi minut. Onko se oikeesti sininen? Mäkin on sininen. Olen pommi. Punainen tuli. Punainen! Ei oo. Nämä violetteilla. Nyt mä haluan kaada neiden lippua. Siis tässä ei oo mitään, paitsi yksi punainen. Yksi punainen poika. Yksi punainen poika. Punainen poika. Yes! Mä sain sen lipun. Mä sain sen lipun, Lukas! Ei, se lippu, se jäi siinä! I'm a fireball. I'm a fireball. Слушайте, чуваки! А? Это очень прикольный способ, кстати, собирать точки. Siniset voittaa! Ondimaa! Oikeesti voittaa. Mä oon vielä hyppimässä. Kyllä mä sinut näen. Hä? Ei oo. Hei, meillä on jo 101 000. No boy. Varasti meidän lipu. Punaiset varasti meidän lipu. Tiedätkö mitä se tarkoittaa? Kuolemaa. Ei kun me varastetaan neiden lipu. Älä please. No joo. Mä varastin punaisilta lipu. Слушайте, ребята, это очень прикольная игра, я вот тут коплю. Один. Но это плохо. Menkää pois meidän puolelta. Joku varasti meidän lipu. Mä
varastin joku. Hyvä. No turvei sua. Niin. Taas me saatiin. Mä en ainakin hakenut sua. Lukas, me ollaan megaproita. Paljon sulla on tätä videoa? No kyllä nyt video menee. Mut kauan 5 minuuttia. on. Чуваки, это мега прикольная игра. Смотрите, я тут просто прыгаю и уже собираю очки. Hei Lukas, tuu tänne. Jaa. Nopeasti. Lippu. Mä en halusin lisää hakemaan. Niin mäkin violeteilla. Mä haen punaisen. Mennään hakemaan. Mennään hakemaan, mennään hakemaan. Na, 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 na. Kuole. Kuole. Mä haen liiloita. Pojat! Bujakasha! Mä haen liiloita. Jaha. Ei! Juokse! Ei vitsi! Mä haen nyt keltaisilta. Ja mä haen liiloita. Hei, miten se vaihtoi puolen? Menee pois maasta ja takas. Jaa. Se kuoli tästä. Niin. Mä näin sen. Keltaisilla ei oo lippua. Ja liileillä on. Niin mä menen hakemaan keltaisilta. Joku tyyppi tuli, jonka nimi on Jack. Mikä? Jack. Niin mitä siitä? Jack Sparrow. Ei! Minut tapettiin! Meidän lippu. Täällä on joku tyyppi, joka on liila sandali. Eli sillä on niinku liila sandali. Joo. Onko se liila? Moro! On. Tapoiko joku sinut? Ei. Mä lähdin. Mene pois! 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 Pois tyttö! Mene pois! Ilman lippua! Mutta kuitenkin me voitetaan. Ei sitä tiedä, voittaako ollenkaan. Hä? Ei sitä tiedä, jos voittaa edes ollenkaan. Hei! Tässä on se liilakaveri. Mä näin sen. Mä tuli. Mutta mä tapoin sen. Jackpot. Mulla on liiloja lippu kädessä. Lippu. Täällä on kato liiloja lippu.
Se pelkää meitä. Ha. Hei Lukas! Joku varasti meidän lippua! Se violettisankari! Ne on aika surkea toi vahtia. Häh? Ne on aika surkea vahtia. Häh? Juokse! Pois. Hei, mut tabletti toimii vähän pahasti. Sitten kun mä menen toisen puolelle varastamaan lippu, niin sit se seisoo, kun mä painan, että menee sinne. Mene pois maasta. X-World. Mennään Ali. No, mikä tää on? Tää on vielä. Извините, но на этом видео, наверное, закончится. Всем бай-бай, с вами был Fireball.